kuuntelet viikon promopakettia. Ohjelmaa, joka soittaa kaiken, mitä posti tuo. Toimittajana Lauri Nieminen. Tällä viikolla ohjelman avaa Joel Hallikainen, joka lähestyy toimitusta joulusinglellä vuodelta 2019. 35 pitkäsoittoa julkaissut Joel Hallikaisen joululaulu on Timo Turpeisen sanottama, artistini itsensä säveltämä ja Jari Puhakan sovittama kappale nimeltään Hiljaisuuden henkäys. Jokainen joulunsa ansainnut on, jokainen kulkija maan. Viisaus on yllämme kuolematon, jos suostumme sen kuulemaan. Valon vain sydämet vapauttaa voi, sydämet vilpittämät. Sielumme sointuvin äänin kun soi, sävelmät säväyttävät. Hiljaisuuden henkäysellä ihmismielen rauhoittaa. Sen mä toisin, jos vain voisin, kaikkialle maailmaan. Hiljaisuuden henkäysellä ihmismielen rauhoittaa. Sen mä toisin, jos vain voisin, kaikkialle maailmaan. Jokainen joulunsa arvoinen on, jokainen ansaitsee sen. Kulkija tuttu tai tuntematon, on ihme niin ihmeellinen. Hiljaisuus kuiskaa, jos kuuntelet vaan salatun salaisuuden. Luotu ei ihmistä taivaltamaan, yksinään ymmärrän sen. Hiljaisuuden henkäysellä ihmismielen rauhoittaa. Sen mä toisin, jos vain voisin, kaikkialle maailmaan. Hiljaisuuden henkäysellä ihmismielen rauhoittaa. Sen mä toisin, jos vain voisin, kaikkialle maailmaan. Jokainen joulunsa vietettyään, arkeensa palata saa. Rauhan jos säilyttää sydämessä, myös muutaman muun rauhoittaa. Ystävä kallis on aikeeni vain, kertoa näin mietteitäin. Tulta kun tuijotin mun pihallain, enkelin lentävän näin. Hiljaisuuden henkäysellä ihmismielen rauhoittaa. Sen mä toisin, jos vain voisin, kaikkialle maailmaan. Hiljaisuuden henkäysellä ihmismielen rauhoittaa. Sen mä toisin, jos vain voisin, kaikkialle maailmaan. Sen mä toisin, jos vain voisin, kaikkialle maailmaan.
Seuraavan jouluisen kappaleen esittää Masa Minds, joka lähestyy toimitusta Matti Päiväpuron säveltämällä ja sanoittamalla sekä Heikki Marttilan sovittamalla kappaleella nimeltä Valkeaa. Syvälle jäädään. Eiliset kauniit päivät, puistojen penkit jäivät, yksin sateeseen. Nyt mä tahdon sulle laulaa, syvällä tunteet Seuraavaksi kuulet artistia nimeltä Ismo. Ismon joululaulu Reki Valoton on hänen itsensä säveltämä ja sanoittama kappaleen sovitti Sami Joensuu. Se kuulostaa tältä. Tähdet tulee esiin, joulua me taas kohta kirkoissa julistetaan. Illat pimenee, peittyy lumen maa, joulun rauhasta pian nautitaan. Näet nuo kynttilät kirkkaat valoansa tuo, tähän vuoden aikaan kirkkautta suo. Näet nuo kynttilät kirkkaat valoansa tuo, tähän vuoden aikaan kirkkautta suo.
autoilta on, rekivaloton, loistaa Petterin nenänpään. Kyydissä joulupukki on, vaikka on rekivaloton, loistaa Petterin nenänpään. Näet nuo kynttilät kirkkaat valoansa tuo, tähän vuoden aikaan kirkkautta suo. Näet nuo kynttilät kirkkaat valoansa tuo, tähän vuoden aikaan kirkkautta suo. Vuoden aikaan tää tuttunut tuppunapää, reki täynnä on ihmeteltävää. Kyydissä joulupukki on, vaikka on reki valoton, loistaa Petterin nenänpään. Kyydissä joulupukki on, vaikka on reki valoton, loistaa Petterin nenänpään. Valaisee polkua nenänpään. Seuraavan äänitteen on toimittanut Tiina Helinä, joka lähestyy toimitusta kaksi joulukappaletta sisältävällä Ihanaa joulua -singlellä. Artisti kertoo haaveilleensa omasta jouluäänitteestä vuosia. Tiinan joululaulu on julkaistu vuonna 2017. Samana vuonna ura oli nousujohteinen, silloin alkoi yhteistyö joulusinglen molempien kappaleiden sovittajan Mika Tarkkosen kanssa. Tässä Tiina Helinä joulusinglen B-puolella Onni Muikun säveltämä, Raine Rukinmaan sanoittama ja Mika Tarkkosen sovittama kappale on nimeltään Joulun aarre. Ne sinessä iltaan syttyy. Mä mietteisin hetkeks yksin jää. Yön taika mun sieluuni yhtyy. Pien kynttilän muistus rakkaiden. Se kuvat taas mieleen tuo. Saan laulaa nuo laulut lapsuuden. Urut jouluisen tunnelman luo. Nyt jälleen joulua rauhaisaa viettää saan, sen muistot kuvina kulkee. Lahjat joulu tuo tullessaan ja rauhan syliinsä sulkee. Ikkunan ruutuun katseen luon, yön tähti taas loisteen antaa. Se johdatti ennen seimen luo, joka aarretta sisällään kantaa. Sen muistot kuvina kulkee. Lahjat joulu tuo tullessaan ja rauhan syliinsä sulkee. Ikkunan ruutuun katsotaan.
sen luon, yön tähti taas loisteen antaa. Se johdatti ennen seimen luo, joka aarretta sisällään kantaa. Se johdatti ennen seimen luo, joka aarretta sisällään kantaa. Seuraavan jouluisan kappaleen tarjoilee Viola. Viola oli elektronista popmusiikkia tuottava duo, joka julkaisi vuoden 2010 joulukuussa joululaulun, joka kertoo todellisesta joulun hengen kannattajasta The Flaming Lips -yhtyeen laulaja-kitaristi-pianistista. Kappale on nimetty laulajan mukaan. Tässä Viola kappaleella Wayne Kain, Be Our Santa Claus. Wayne Kain, Be Our Santa Claus. Santa has good able, his endless shopping motors have taken the toll. Christmas is getting close. Wayne Coyne, be a Santa Claus. At Christmas Eve arrives, you descend from the sky. In your home. Shiny gray suit with a loyal crew of orange elves and a furry friends, Michael, Stephen and Glee. Seuraavan kappaleen esittäjä aiheuttaa Jyväskylässä tulipalovaaroja.
Vuonna 2018 perustettu rytmimusiikkiin keskittyvä sekakuoro Kipinät tarjoilee nyt kuoron kolmannen julkaisun. Muusikoista ja aktiivisista musiikin harrastajista koostuva sekakuoro tarjoilee nyt kuoron johtaja Kaisa Halmemiehen säveltämän ja sanoittaman iloisen joulukappaleen. Hetkessä elämisen vaikeutta käsittelevä kappale kätkee sisäänsä joulun odottamisen lohtua ja valoa pimeänä vuoden ajan keskelle. Jouluna voi unohtaa huolet ja murheet ja keskittyä joulun tunnelmasta ja läheisten seurasta nauttimiseen. Saatekirjeen mukaan tekijä haastoi itsensä kirjoittamaan duurissa kiitävän joulurallatuksen, joka kääntää suupielet ylös. Silmäkulmaan isketty pilke loistaa 80-luvun popmusiikin väreissä. Tässä Kipinät kuorokappaleella nimeltä Hei joulumieli. Ding dong dong. Ding dong dong. Ding dong dong. Ding dong dong. Rauha, rauha, kellot ne soittaa kertaa. Mun päässä pauhaa, kaikki unettomat työt tekemättömät. Seuraavan kappaleen esittää Monika Ilmeen. Hän lähestyy toimitusta joulusingillellä, jolle on taltioitu kaksi perinteitä kunnioittavaa joululaulua. Jouluisesta tunnelmasta vastaa Poutahaukat -yhtyeen Jouni Saario. Kuulet Monika Ilmeeniltä Reino Helismaan sanoittaman ja Toivo Kärjen säveltämän kappaleen nimeltä Kirje korvatunturille. Sadun hämyyn hienoon, maan ja metsän koko tienoon, metsätöllin ikkunasta osuu katsomaan.
maan. Köyhän tuvan pienen tytön kuudut nähdä saa. Tyttö istuu pöydän päässä, jotain kirjoittaa. Paperille mietteet siirtää, käsi hento kynä piirtää. Sitä minkä huolestunut sydän tajuaa. Toivoisin. Tiedät, että uuden takin, hiihtokengät tupsulakin, tarvitsen, mut sentään niistä, nyt mä luovunkin. Takki, nukke, tupsulakki, kengät, niitä en. Pyydä sulta lahjaksi nyt, muuta tarvitsen. Lahja on se parhain vasta, jossaan äidin sairaalasta. Jouluks kotiin silloin oisi joulu joulujen. Lahja on se parhain vasta, jossaan äidin sairaalasta. Jouluks kotiin silloin oisi joulu joulujen. Seuraavan kappaleen esittää Tommi Tähtivirta, joka lähestyy Anja Tervahaudan sanoittamalla kappaleella. Kappaleen sävellyksestä ja sovituksesta vastaa Juhani Hakopuro. Joulukuussa 2019 julkaistu kappale on nimeltään Jussin joululaulu. Tiilät nuo ikkunoissaan loistaa, kaipaus syömessäin on. Yön hiljaisuus vain unelmaani toistaa, jouluna taas mä kotiini tuun. Aatokseni sinne johtaa taas lapsuus kodin luo. Siellä vain joulu on korvaamaton. Tähti kirkas sinne kohtaa, siellä mun sydän on. Senä pauhaa, toivokin särkynyt on. Niin keskellä sen sielu kaipaa rauhaa, jouluna taas mä kotiini tuun. Kas mulle loistaa, ohjaan nyt kodin luo. Siellä mun mieleni levätä saa.
Seuraavan äänittäjän on toimittanut Joeli Lintula. Hän lähestyy toimitusta jouluisella singlellä, joka kätkee sisälleen kolme raitaa. Tänä jouluna nimisen singlen kappaleet ovat Kaisa Anttilan sävellyksiä ja sanoituksia, sovituksista vastaa Timo Salmenoja. Kuulet Joeli Lintulan esittämän Kaisa Anttilan tekstin ja sävellyksen vuodelta 2015. Kappale on nimeltään Pukki tulee. Muisto ensimmäinen joulusta on ilmestyksestä oudosta, joka tunki kotiin yllättäin. Tytön pienen niin säikäyttäin, lahjaa uskaltanut ei ottaa, ei edes silmiä raottaa, ei ymmärrä miksi muut nauraa, tulle pitäisi vielä laulaa. Pukki tulee, pukki tulee, tytön silmät laajenee, äidin taakse pakenee, sieltä katsoo kauhuissaan, onko muu tosissaan, kun pukin kanssa juttelee, voi miksei se pois jo mee. Pukin mentyä lahja kelpaa, paketteja avataan kilpaa, pieni pelko mieleen jää, ei kai se pukki tule enää, vuoden päästään varoen. Veli hänestä huolehtien kiertää pukin niin kaukaa kun voi, kun torilla joululaulut soi. Pukki tulee, pukki tulee, tytön silmät laajenee, äidin taakse pakenee. Sieltä katsoo kauhuissaan, onko muu tosissaan, kun pukin kanssa juttelee, voi miksei se pois jo mee. Mietipä miltä se tuntuisi, jos itse sellaisen kohtaisi, joka iso on ja outoni, että juostaan voisi lipetti. Laulapa sille sitten lauluja, ota vastaan siltä lahjoja. Eipä se taitaisi mennä niin, vaikka huutaisi apuun poliisi. Pukki tulee, pukki tulee, tytön silmät laajenee, äidin taakse pakenee. Sieltä katsoo kauhuissaan, onko muu tosissaan, kun pukin kanssa juttelee, voi miksei se pois jo mee. Tällä viikolla ohjelmana päättää Mervi Multamäen Sibeliuksen jouluniminen neljän kappaleen äänite. Kuulet Mervi Multamäeltä kappaleen nimeltä So Much To Do. So much to do to prepare for when Christmas comes. Bright decorations and lights waiting to be hung. Silver bells ring, hearts caroling. There's a joy that the season brings to our lives. Hark, can you hear angels sing on the radio? Shop, wash the kids, bake and clean, always on the go. Spirits are high, we laugh till we cry, making memories we'll cherish all through our lives. Rush to and fro, dash through the snow, to grandmother's house we're going. Back to the store, there's always more things we forgot to buy. The tree we still need to find, we're running out of time. Sleep slow to come, thinking there's so much to be done. Happy and tired, I sing, so much to do, so much to do. Open the door, can you see who it is outside? Quick to the window, believe Santa's sleigh can fly. Christmas can bring magical things, watch the miracles happen before our eyes.
all be out of sight. Let us forget the shopping and stress and remember the love that has touched our lives. Yeah.